Miten sä nykyään koet, sä oot käynyt läpi tuommoisen aika ison muutoksen, niin onko niitä vanhoja toimintamalleja vielä jäljellä? Havahdutko sä joskus tilanteessa, että mä meinaan reagoida silleen vanhalla tavalla? Joo, siis koko ajan. Eihän se siis sehän on sellainen niin pitkä, se on oikein harjoiteltu reaktio. Sanotaan just niin kuin kamppailuurheilu, että mä harjoitin jotain vastapalloa lyömistä ja vastaiskuja tuolle. Ne on mulle ihan niin reaktioita, että ne tulee niin ilman ajattelua. Niin. Monesti mä joudun, kun tulee sehän tilanne, niin mä joudun oikein jarruttelemaan itseä, koska se on niin luontainen reaktio vaan. Että jos mä niin lyön, niin mun ei tarvitse periaatteessa miettiä sitä lyömistä, että se lyönti niin lähtee jo ennen. Se on isän perällä. Joo, kyllä. Pitääkö olla se tyttö jotenkin kauhean koko ajan tietoinen? Joo, nimenomaan. Se on se pointti. Mun pitää olla tietoinen koko ajan, mitä musta tapahtuu. Niin, että mikä fiilis mulla on. Ja että en mä voi vaan silleen, että niin kuin, joo, nimenomaan. Mm. Mun pitää seurata itseäni tosi tarkasti. Kyllä. Kaikki mitä mun vartalossa tapahtuu, niin se kertoo heti jostain tietystä mielialasta. Ja.